Hei, tervehdys. Hei, tervetuloa tämmöisen uuden fillaripäiväkirjan Rainan kimppuun. Ja mitä ihmettä fillaripäiväkirjamies tekee vesillä melomassa? No, koska mulla on fillari köytettynä tuohon eteen kiinni. Tällä retkellä tehdään semmonen 4 päivän seikkailu. Polkasen Karkkilasta Vihtiin ja sit lähden Vihdistä melomaan järviä ja jokia myöten kohti Lohjaa. Ja Lohjan järven poikki sitten kierrelleen kaarrellen olisi tarkoitus itse sen löytää sunnuntaina Lohjaspaassa. Eli 80 kilometriä melontaa ja sitten maanantaina vielä polkastaan tuolla edessä olevalla pyörällä sitten kotiin semmoinen 50 lenkki. Joten jos oot nyt jostain syystä 2- tai 3-osassa, en tiedä yhtään nyt tätä höpötystä tehdessäni, että kuinka monta tästä tulee, niin tsekkaa YouTubesta. Tsekkaa mikä jakso tää niistä on. Ja jos oot siellä myöhäisemmässä, niin muista katsoa se ensimmäinen ja sitä rataa. Tervetuloa mukaan nauttimaan Suomen kauniista kesästä. Morjesta! Tämä tuleva videosarja tehdään yhteistyössä Visit Lohjan kanssa sekä Lohjaspan kanssa. Kummatkaan osapuolet ei ole millään tavalla vaikuttaneet mun mielipiteeseen, ei reittisuunnitelmaan eikä mihinkään, vaan teen ja puhun kaiken niin kuin sylki suuhun kuljettaa. Ohjelma saattaa sisältää tuotesijoittelua ja snarin määrän pähkinää. Hyppää mukaan. Se on moro. Kas hyvää huomenta. Ai. Ja kaunista sellaista. Aikasi aurinko herätti. Jätin niin tarpin tommoseen maisema-asentoon tohon, että näkee hyvin maiseman ja hyvinhän se aurinkokin sieltä sitten sisään vilahti. Yö tuli nukuttua vähän levottomasti. Niin kuin ollut vähän tapana näillä retkillä toi ensimmäinen yö tehdä. Yllättävän viileä. Ei palellu. Mutta pitää vähän ensi yöksi katsoa, miten toi underkiltti tossa oikein lepää. Et se ei ehkä ollut ihan tarpeeksi tiiviisti tossa matos kiinni. Et meinas vähän selkään käydä. Ja ensimmäistä kertaa ikinä nukuin sukat jalassa. No ei talvella nukkunut varmaan niin koko yötä sukat jalassa. Mutta onkohan tässä vanhaksi tulossa hittulainen? Joo. Uuteen päivään. Aamupalaksi puuron tos keitin ja vielä vähän jälkkärikahvia tässä. Ja sitten se on leirin purku. Leirin purkuja kohti päivän seikkailuja. Säätiedotuksen mukaan täällä ei pitäisi olla kuin 15-17 astetta lämmintä, mutta kyllä mun piti alkaa ottaa pitkää hihaa pois teepaidan alta. Että kuuma tässä auringossa. Ja tää puoli järvestä on melko tyyni. Mutta sitten tuolta takaa nyt pienlainen käy, mutta ei mitään verrattuna siihen eiliseen, kun tänne päin rypesin tulemaan. Oli aika pitkä selkä tässä. Pitkä selkä ylitettävänä. Et vähän käsissä tuntuu, että on ihan kuin olisi jotain eilen tehnyt. Ihan kuin olisi jotain eilen tehnyt. Yllättävän kirkasta tuo järvivesikin. Vähän mietitytti tälle retkelle lähtö, että mitenköhän rohkenoo käyttää, mutta on se noin kirkasta, niin kyllä mä siitä niin kuin puuroni keitin ja kahvini. Kyllä mä varmaan juomaveden, vaikka mulla putsari onkin mukana, niin tossa on tossa sillan kupeessa, niin
tommonen grillikahvioni, jos kävis täyttämässä toi juomarako. Ettei lopu vedet kesken. Ihan niin kuin varmuuden varalta. Ai ai. Se vähän niin kuin kuulostaa siltä, että toi tuuli tosta on yltymässä ja säätiedotuksesta myös katoin, että siinä 11-1 välillä pitäisi jonkinlainen pien sadekuuro tulla niskaan. Joten Backraftissähän se ei niin haittaa, niin ei sadehousuja paljon tarvii. Niin mä otan tuon mun sadetakin vaan tuohon viereen silleen hollille, että jos kuuro yllättää, niin sit saa nopeasti heitettyä takin päälle. Tästä se lähtee tämäkin päivä. Näpsäkästi käyntiin. Jatketaan siis vetten päältä. Se on moro. No niin, hei hei, Kiihkeryssaaret. Ajattelin, että otan tämmösen pienen lepposen alun tähän päivän melontaan. Tulin kahden saaren välistä ja ihastellaan nyt vielä nää rannat. Tää ei kovin iso saari oo. Muutama telttapaikka ja riippumattopaikkoja riittämiä. Se on siellä nuotiorinkikin, mutta nythän on metsäpalovaroitukset voimassa, niin ei paljon nuotioringillä mitään tehdä. Kyllä vaan tos menee kuulkaas aamu tössötellessä. Jos mä 7 mä taisin nousta ylös riippumatosta. Se on semmonen itelle normiaika herätä ylipäätään 7. Ei me päivä hukkaa. Näin, tää on nätti. Tää on se niinku perusranta tässä. Sinne on vähän näköjään tuoliakin tuotu ja kunnon nuotiorinki. Joku puukin kaadettu sinne. Laavu puuttuu. Ois ihan asiallinen paikka laavuun. Mutta taas eksyin aiheesta. Eli 7 heräsin ja kello on nytten 9:15. Katoinko mä edes oikein tässä aamupöhnässä. Kyllä, 9:15. Joten se on jo päivä pitkällä. Mietin tossa, että se olisi kohta niinku ruoka-aika, niin kuin se onkin. Et kyllä näitten kamojen niinku laittamisessa vaan menee tovi. Leirisäätämisessä. Mutta jälleen kerran, mihinkäs tässä on kiinni. Joten toivottavasti puuron ja kahvin voimalla ja pari kourallista pähkinöitä niin jaksetaan nyt sitten aloittaa tämän päivän retki. Ettei tarvii ihan heti olla sitten evästä tekemässä. Vähän muutin pakkausjärjestelyjä. Pyörä on pikkasen eri lailla. Eilen oli toi tarakka turhan lähellä, niin nyt se on hyvän matkan päässä. Ja nyt tuntuu, että toi ohjaustanko on snadisti liian edessä. Et tekemä lauppiin ja rapatessa roiskuun. Niin, pakkausjärjestelyistä. Ei tietenkään kannata tänne raftin sisään näihin ponttoneihin, niihin sinisiin pussiin, niin laittaa semmosia varusteita ja tarvikkeita, mitä sä luulet, että sä päivän mittaan tarvit. Vaan ne kannattaa jättää sitten tähän ulkopuolelle. Niin mä laitoin sen yhden noista tarakkalaukuista tonne taakse. Noilla mustekaloilla ristiin kiinni, niin mä ajattelin, että se pysyy siellä vallan mainiosti. Ja samalla heitin kypäränkin sinne, niin ei oo sit tossa itellä näköesteen yhtään liikaa kamaa. Niin, eli tuolla takana on sit kaikki eväät, ruuat, retkikeittimet. Mitä
luuvaltaan itselään. Ja reppuselässä, niin siellä nyt odottaa se sadetakki sitten sitä mahdollista tulevaa sadekuuroa. Aamu kyllä aukesi niinku ihan selkeänä, että kyllä se vähän niinku pilveä nostattaa tässä. Ja tuolla Lohjala päin on vähän tummempaa, että todennäköisesti säätiedotukset pitää paikkansa. Mutta siellä taas kuule nätti aurinkoinen ilta odottaa sateen tuolla puolella. Joten ei muuta kuin melaa veteen ja retkee eteenpäin. Ukkonen lähestyy. Kuuluukohan ne tuon mikin kautta? Mä vähän epäilen. Yrisee jossain tuolla järven toisella puolella. Jees. Matka etenee verkkaisesti. Kävin tosissaan vedet täyttämässä tuossa Hiiden pirtillä, Hiiden portilla. Hiiden portti se taisi olla. Joo. Niin. Ei ole lopu sitten puhdas juomavesi nyt ainakaan kesken. 3 litraa taas juomanrakossa kirkasta, kylmää, puhtaasta vettä. Nälkä alkaa kurnimaan. Ja tossa kun olisin kahvit ees hörpännyt tossa Hiidenportilla, niin ei olisi tarvinnut alkaa säätää sadettakin kanssa. Heti kun pääsin siihen laiturille takaisin, niin alkoi ropsottaa vettä. Ja no, se ropsotti sen 50 minuuttia. Jotain. Siinä ei kauaa tarvinnut sadetakkia päällä pitää, jolloin taas piti mennä rantaan ja sai sadettakin pois. Nyt mä jätin sen tohon viereen ton takia. Jos alkaa sataa, niin mä yritän heittää sen tähän kaikkien päälle. Sadeviitta olisi tässä ollut kaikkein paras. Mutta eihän mukaan mahu sadetakkia sadeviittaa, ja sadeviitta päällä on vähän nihkeä pyörä. No joo, pieniä ongelmia. Mutta nälkä. Aika mökitettyjä nämä rannat täällä päin. Ja sen lisäksi tuossa edessäpäin on tosi mustaa pilveä, niin sit mä tarvitsisin jonkun katetun paikan. Koska tarppiahan mä nyt en ymmärtänyt kumminkaan sitten tähän lautan päälle laittaa. Niin, ettei tarviis vesisateessa sitten istuskella. Niin nyt tässä on vähän semmonen plääni, että ja fiksuu muutenkin mennä täällä niinku rantojen läheisyydessä pois tuolta järven selältä, koska siellä kumminkin tuulee sitten lujemmin. Niin jos tää tässä vähän köykäsen, niin melaat pyörisi. Ja niin kuin tää tuntuu pyörivän. Joten ei muuta kuin semmosen rantapaikan metsästys, että se pääsis sapuskoimaan. Silleen se jatkuu tää retki. Ruokapaikan metsästyksen merkeissä. Ei kehtaa kenenkään mökkilaiturille tästä lähtee kipuamaan ja evästaukoa pitämään. No.
Onhan mulla onneksi tossa vähän välipalaa. No miksi mä en ottais sit välipalaa, jos semmoista on. Sano sä se siinä. Melkein pysyy kamerat suoraan. Siksi, koska tää ei pysy paikallaan tää potski. Vedetään tonne rantaan vähän kiinni. Ettei sit ihan niinku ajelehdita tonne jonnekin rantakivikkoon. Tähän siksi aikaa. Jos tää pysyy sen verran paikassa. Ainakin pähkinöitä. Ja johonkin mä ne jerkut heitin sitten. Mulla oli kuivalihaa, mutta ne on sitten varmaan tosta. Sille ei pidä. Mut on tässä pähkinää ja Snickersia välipalaksi, ettei tässä niinku nääntymään päästä. Tässä ei mitään pysy. Äkkiä muutama kourallinen pähkinöitä nassuja. Ei ole helppoa puhua pähkinäsuussa. Jaha, se epäkohteliasta. Noniin. Noin. Eli matka jatkuu tämän pähkinätauon jälkeen. On vähän semmonen kutina, että aika pitkään mennään näillä pähkinöillä ja Snickerseillä. Mä luulen, että seuraava paikka on silloin semmonen kanava. Pienvenekanava. Jossain tulossa tuolla edessäpäin. Ja siinä tarvii rantautua ainakin. Niin, jos siinä sitten pääsis sapuskan laittoon. Nyt se jää nähtäväksi. Mutta nyt lisää pähkinää. Te ette näe sitä ja jatketaan sitten käsittelyä.
makeita jo tiputtaa. Ja hyvät laiton salittakin. Hei! Tervetuloa Fillaripäiväkirjan kokkikouluun. Tänään meillä on klassikko työn alla, joka aloitetaan sillä, että törkätääs. Oho! Tarkka sovitus. Alkaa sillä, että laitetaan vähän vettä kiehumaan. Sitten me tarvitaan puukko ja pottuloita. Pistän vähän näitä pienemmäksi. Muutaman reijän tonne tökkään, niin kypsyy pikkasen nopeammin. Kai sinne vielä yksi mahtuu. Meinaa alkaa ole suden nälkä. Kello on 2:20. Niin tässä ollaan menty niin sanotusti vähän niin kuin jo pyhällä hengellä. Tovi. Mitäs meille tuli? Tosta mä näen sen. 11 kilometriä. Vähän reipas 11 kilometriä ollaan meloskeltu tänään. Ja niin kuin mä muistin, niin tässä on tää silta ja tässä on tämmönen uimaranta, joka on vaarallisuutensa vuoksi näemmä suljettu. Mutta nyt on katos siltä varalta, että jos alkaa satamaa ja tosta ihan ton sillan toisella puolella sit on se kanava. Joo. Kyllä mä yritin tuossa matkan varrella kuulkaas katsoa niin kuin sopivaa leiripaikkaa, mutta ei. Jos ei siinä ollut mökkitonttia, niin sit oli ihan niin kuin semmoista ruovikkoa, että mihin ei pystynyt niin kuin kyllä taukoon jäädä pitämään. Joten nyt sitten potut kiehumaa ja pottujen kaa järkisärkee. Ja onhan mulla tuoretta pilliäkin. Ja jälkkäreksi kuppi tai 2 kahvia. Koska tein emämunauksen. Mun oli ajatuksissa, että mä olisin lettuainekset ottanut 1 pussin tähän eväitten joukkoon, mutta enpä ottanut. Niin.
Katsotaan jaksetaanko nyt sit illalla tehdä lettuja. Ruokaa kuulkaas mulla on ainakin sen verran mukana, ettei täällä nälkää tarvii nähdä, jos sitä vaan pääsee tekemään. Nähtäis tovin kiehuu. Joo. Vähän niinku mennyt opetellessa melomista. Mä ymmärrän miksi se eilinen oli niin raskas. Mä pidin vähän niinku turhan keskeltä kiinni melaa. Kun ottaa vähän sieltä kauempaa, niin yllättävästi se niinku vähän niinku helpottuu se tekeminen. Ja helpostihan tänne päin on tultukin. Saatiin kyllä aikamoinen rankkasade niskaan. Rakeitakin pisti tulemaan vähän aikaa ihan kunnolla. Ja ihan päällä jyrähti. Vähän jo säikähti. Kylmät väreet vaan meni joka puolella, kun ukkonen ajoi kolikolikärryillään. Niin, vesi kiehuu, niin kaasua pienemmälle. Siinä saattaa tovi mennä, että noi kypsii. Ai ai. Mä alan tässä vähän niinku katteleen karttaa siinä mielessä, että mulla oli tälle päivälle joku ihan älyttömän kunnianhimoinen tavoite tehdä, olikohan 45 kilsaa jopa, niin ei tule tapahtumaan. Niin mä vähän jos tosta tutkin karttaa, että minkälaista reittisuunnitelmaa sitä sitten tälle loppupäivälle tossa tapahtuisi. Paljon tästä on matkaa Lohjalle. Siellä olisi se Ollin saari. Se olisi aika kova, jos sinne pääsis. Niin mä vähän tsekkaan tosta etäisyyksiä. Tsekkaan vähän etäisyyksiä, niin näkee sitten vähän, että missä mennään. Hyvä tästä tulee. Järkisärkeä ja vanhoja perunoita. En raaskinut ostaa uusia, siis oli 12,50 kiloa Karkkilassa. Niin huhu. Semmosen pienen nyssäkään otin niitä ja 7 euroa. Niin sen verran pahaa kyllä pottuloisista, että mennään nyt tommosella ihan perusperunalla nyt sitten. Mutta onneksi on tilliä. Palataan siis annoksen merkeissä. Pakkohan se on näyttää sitten, että minkälainen kuppi tästä saadaan aikaiseksi tehty. Palataan siis kohta. No niin. Siinä sitä nyt olisi. Perunoita ja järkisärkejä. Hyvää nivaska tilliä. Eiköhän tällä jakseta taas melaa jokunen kilometri pyörittää. Niin hyvää. Niin hyvää. Ei sen ruuva aina täällä retkillä niin kummosta tarvii olla. Maistuu meinaa ulkona peruspottu ja tämmönen kalasäilykekin niin taivaalliselta. Joten mä jatkan tän herkuttelua ja jatketaan sitten kohta eteenpäin.
kaislikossa suhisee. Ai. Matka taas pääsi alkamaan. Ja pääsinpäs tosta kanavasta läpi. Olin jo niinku 2 vaiheella siinä, että no niin, kantamisesta tää taas meni siinä kohti. Tai viime kerralla mä vielä, kun siinä sivussa menee semmonen, mistä kalat pääsee menemään. Semmonen joen pahanen, että jos siitä olisi päässyt meloon, no eihän siitä taas. Tuli aikamoinen tetsaus. Jos sua kiinnostaa se, onko tästä nyt 6 vuotta, kun mä tein sen retken. Näköjään on ukko viisastunut niistä vuotta, kun saan tuon kanavan nytten toimimaan. Se auttaa, kun lukee ohjeet. Joo. Onhan se. Eli tarvii toisesta päästä sulkee venttiili, ettei pääse vesi, ja sen jälkeen avata toisesta, että pääsee vesi tilalle, ja taas toistepäin. Ja sitten vasta kun veden korkeus on kanavassa ja matalemmassa järvessä sama, niin sitten avataan portti. Meinasin tosissaan luovuttaa kesken kaiken, mutta onnistuhan se. Ei mikään pikakanava, pikasiirtymä toikaan. No varmaan puoli tuntia meni, 20 minuuttia, no ihan sama. Ja kun lähdin siitä syömäpaikasta, siitä vanhalta uimarannalta, niin sato vettä. Ja pääsin kanavan tälle puolelle. Sininen taivas. Kelpaa taas kuulkaas pistellä menemään. Tää on tosi hieno pätkä, tämmönen korkea kaislikko suvanne tässä. Vähän kapeampi joki. Silloin edellisellä kerralla kun tästä meloskelin, niin oli aika pysäyttävä kokemus, niin hirvi rynnisti joku 30 metriä edelläpäin niin tosta joen yli. Katsotaan onnistuisiko saamaan nyt hirven paremmin nauhalle kuin silloin. Tuskin. Joo, rekkisuunnitelmista. Tässä on ollut ehkä vähän reissuvalmisteluissakin semmoista pientä jännitystä ilmassa, että tässä ollaan vähän laskeskeltu päiviä väärin. Koska nythän on vasta perjantai. Niin mulla on tämä ja vielä 2 päivää aikaa meloa sinne Lohjaspaahan. Joten ei mitään hätää. Ja tossa tosissaan niin Outdoor Activen kartta-appilla kattelin tätä jokea ja reittiä. On näppärä, siitä saa niinku sormella klikattua pisteitä vesistöön, niin oliko se nyt, et 10 Ollinsaareen tosta. Niin sittenhän meillä on päivä puutissa. Sitten meille jää siitä 2 seuraavalle päivälle 2. Myöskin semmoset 20-vuotiset melottavaa. Niin oikein sopiva tahti ainakin tämmöiselle niinku bike raftin tyyppiselle seikkailulle. Kiireetöntä menoa. Kiireetöntä menoa. Kuunnella kun linnut laulaa ja laineet liplattaa. Tai rankkasade on niskassa. Sehän näistä retkistä tekee niin kuin monipuolisia ja jotenkin mahtavia. Ettei aina ole poutaa ja lämmintä. Vaihtelua. Tunteita ja tuoksuja. Nyt ollaankin semmosessa jännässä kohdassa tätä jokea, että tossa on kisakallio. Joka meinaa jotain tän tyyppistä melontaretkeä suorittaa ne, ja eikä halua, että ne päivät venyy, tai jostain muusta syystä haluaa mennä kisakallioon. Niin siellähän on vertaansa vailla olevaa pizzeriaa ja majoitusta tarjolla. Viime kerralla mä koukkasin siis sinne, koska mä halusin nähdä sen Karnaisten korven. Se oli silloin ensimmäinen kerta semmoisessa luonnonpuistossa. Karnaisten korvessa, joo. Se on se siitä erikoinen luonnonpuisto, että se on moottoritien päällä.
Siitä menee tunneli ali. Taitaa yksi lampikin olla sen tunnelin päällä. Se kääntyisi sinne. Mut me jatketaan tällä kertaa suoraan. Eli tästä eteenpäin onkin sit mulle aivan tuntematonta seutua vähän matkaa. Kyllä se vaan jaksaa tulla vastaan. Tähän ottaa niin älyttömän herkkään tommonen tuuli. Ei tarvii kovaa olla. Tuntuu, että on seinä vastassa. No, hitaasti hyvää tulloo. Joo, en tiedä kuinka paljon melojat tämmöstä reittiä käyttää. Mutta on tää kyllä nätti. Kaunista luontoa niinku koko ajan. Nättejä mökkejä ja mitä ihastella. Ja ei hakkuuaukkoa missään. Niin. Semmoselle niinku omatoimiretkeilijällehän tässä niinku riittäisi menemistä ja näkemistä ja kokemista vaikka kuinka moneksi päivää. Eikä itelläkään tarvii olla kanattia, kun semmosen saa aina vuokrattua. Joten pistäkääs korvan taakse vihti, lohja, melo. Ja mulla oli alkuperäinen suunnitelma, mitä mä aloin hahmotteleen, että mä olisin mennyt Mustion linnan morjestamaan sinne. Mutta se sitten kääntyi tossa viime metreillä sinne Lohjaspaahan, koska siinä olisi myös semmonen niinku seikkailemisen arvoinen juttu. Koska tästähän pääsee suoraan merelle. Siinä on muutama voimalaitos kuulemma välissä. Mutta muuten joki laskee mereen asti. Tässä kohti se voisi virratakin sinne päin. Pikkas. Mutta olisi aika mielenkiintoista lähteä testaamaan, kuinka pitkälle pääsee ja miten. Mut sit mä en ehkä ottais pyörää. Paitsi jos mä haluan polkea pois sieltä. Joo. Tälläs tänne. Ettepäin. Se olisi tauon paikka. Pääsin rantautumaan. Ei täällä kyllä liikaa oo tämmösiä niinku jalottelupaikkoja. Tämmönen pieni sataman pahane. Mä löysin täältä isoveljen
mun raftille. Jos mun laitos on etana, niin mikäs tää on? Oikein pikasliippari. Mut hyvin ne sopii yksin. Jestas, nätin värinen. Joo. Nätin värinen, joo. Oisko se siinä hyvä? Onhan se parempi kuin hyvä. Ai. Naureskelin tota APC:tä tossa. Miksei ne ois tehnyt laituria siihen? Siinä vois kauppa käydä. Ainakin mun kohdalla ois käynyt niin, että mä oisin turvannut sinne. Ois voinut pari olutta maistua tämän päivän päätteeksi. Mutta nyt mennään vedellä. Ja välipala. Vähän kuivalihaa. Ja vielä on pähkinöitä. Tässä snaditauko. Snaditauko. Tuommoinen 5 kilometriä yhtäjaksosta melomista on mulle aika semmonen hyvä mitta. Sitten tuntuu siltä, että on vähän päästävä niin kuivalle maalle. Vähän jalottelemaan ja vetryttää jalkoja ja käsiä. Kuinka monta kertaa sitä tämän reissun aikana niin tulee mela vedessä käyty. Sellaista tuossa pohdin kans matkaa edetessä, että ei tarvii olla mitään niinku sirkushuveja ja semmosia niinku jotenkin ilmiömäisiä maisemia aina retkillä. Jotenkin se kauneus ja semmonen kokemus syntyy vaan siitä niinku matkan tekemisestä ja sen luonnon näkemisestä. Ja siitä niin kuin taisin mainitakin, että kun omin lihasvoimin tekee matkaa ja hitaasti, niin on aikaa nähdä ja kuulla ja haistaa ja maistaa. Enkä mä siis sitä sano, etteikö täällä olisi niinku kaunista ja komeita, mutta ei tarvii niinku, ei aina tarvii lähtee Niagaran putouksille ja jonnekin maailman ääriin etsimään niitä luontoelämyksiä. Ne voi löytyä ihan sun kotiovelta. Snäkkiä naamaa ja sit taas matka jatkuu. Oi, mitäs meillä on yhteensä? 17 kilometriä ollaan tänään tehty matkaa. En tiedä yhtään paljon on sinne Ollinsaareen, mutta sen näkee sitten. Jatketaan vetten päältä.
Se alkas viimeinen rutistus. Pysähyin tähän sillankupeeseen. Tossa on kahvila. Hitto, mutta se on mennyt tunti sitten kiinni. En saanut evästä enkä täytettyjä vesiä. Joten jatketaan ilman niitä. Ja on aika kova tää ilma nyt. On aika kova. Niin tästä tulee varmaan jonnin verran tekemistä. Ei se tietenkään tälleen videolla miltään näytä. Mutta niin tehdään pieni lenkki. Vähän katoin, että ettei lähetä taas vasten aaltoa puskemaan, niin lähdetään kiertämään tuolta oikeita rantoja myöten. Ja sit kun ollaan saaren kohdalla, niin kiskastaan sitten yli. On meinaa tästä vielä semmonen pari kilsaa varmaan matkaa, niin ei tähän tuuleen eikä tähän vasta-aaltoon, niin ei riitä enää hapa käsissä. Mutta niin puhelin piilo sinne ja oikein valmista sitä rataa. Lähdetään suorittamaan. Lähdetään suorittamaan. Mä sen lopun laittaa näytöksi. Kerkeenkö laittaa? 2 kameraa. No niin. Vettähän mä oisin ollut vain. Ei oo vettä, mutta on kolaa. No jestas. No jestas. Kyllähän se nyt... Pääsenkö mä takas? No. Kiitos. Oho. Wow. Loistavaa. Laitetaan lemmaan, niin saa vähän energiaa. Suuri kiitos. Moro. Hyvää kesää. Joo. Tässä tosissaan tämmönen uimaranta. No niin, pariskunta tuli siihen uimaan. Niin mä kysyin, että olisiko siinä ollut niinku... Mä luulen, että siinä on suihkut tossa, mutta se olikin pelkkä pukukoppi. Se olikin pelkkä pukukoppi, niin ei saanut vettä. Ja nyt sit kun kerkesin just lähteä tosta, niin... Oi! Tuli ukko sieltä. Tarviiko juota? Vähän sokerivettä sain ainakin energiaksi. Loistavaa. Ei passaa kieltä. Joo, semmonen aalto nyt sitten. Tää on varmaan pahin kohta tässä sillan kohdalla. Kun päästään tohon reunaan, niin sit se helpottaa. On meinaa aika kova. Näihin ei uskalla edes sivuuttain mennä. Ymmärrätte varmaan mitä tarkoitan. Ei lähetä puskeen tästä tonne vastapäisille saarille, vaan kierretään vähän rantoja mukaillen tuolta. Mennään. Toi 360 kamera dippaa tonne veteen asti. Sehän ei haittaa. Toivottavasti tulee hyvää puutakea. Ja mä hörppään kolat, kun päästään johonkin suvantovaiheeseen. On.
Mutta niin kuin näkee, niin kyllä tällä pääsee myös niin kuin hyvään autoon menee. Ei mikään vauhtipeto niin kuin se yhdellä taukopaikalla se moottorivene. Mutta niin, hitaasti pitkin vedä. Ei tuu kovin helppo tästä saareen pääsystä. Kyllä. Ei se kauheesti helpottavan tää auto. No, kierretään rantoja. Ei siinä sen kummempaa. Ja pidetään sitten tarvittaessa tauko. Ja jos tuntuu, että ei päästä, niin sitten on mahdollisuus myös se, että mennään maihin. Poljetaan sitten tuulen toiselle puolelle. Vahvasti näyttää siltä, että tämä retki olisi ollut paljon helpompi tehdä toistepäin. Olisi pitänyt aloittaa sillä saunalla siellä Pohjois-Päässä. Joo. Tulisi mies joku aallonmurtaja. Saiskohan lyötyy rantaalta parkkiin ja ihmeteltyy tilanne. Eiköhän tää tässä ihmettelemällä parane. Mä menen tonne vastakkaiselle rannalle ja sieltä sitten lähden nousemaan ylöspäin. Niin se on. Nyt se on tuuli vähän tyyntynyt. Voi olla, että mä tästä lähden poikki aaltoon tonne auringon siltaan ratsastamaan. Et sellaista Lohjanjärvellä. Joo, tuuli tyyntyi tänne reunaan. Niin nyt päästään jo kumminkin sit melomaan tälleen poikittaiseen aaltoon. Olikas hapokas. Pikkupätkä. Ennen kuin lähet energiaa. Kiitos. Sieltä ei osaa vielä. Noniin, turvavyöt kiinni. Se on menossa.
Ai, kas tervehdys. Ja terveiset täältä Ollinsaaresta Lohjalta. Joha, oli päivä. Uskomaton määrä tapahtumia, sattumuksia, kokemuksia 25 kilometriin. Ai. Ja tää loppupätkä tässä Hevossaarten kupeessa ja sit kun tulin tähän Ollinsaarelle, niin en oo ikinä niin isossa aallossa ollut. Ai. Onneksi toi backraft on niin vakaa vekotin, niin sillä saa kyllä huoletta mennä, mutta voi olla, että olkapäät otti itteensä. Aika paljon tekemistä. Mutta nyt sitten päivän päätteeksi vähän sapuskaa tekemään. Mitäs mä keksinkään? Mikäs tässä on auringonpaisteessa alkaa sapuskaa vääntämään? Mennään aika semmoisella niinku perinteisellä. Makaronia ja juustoa ja sinne vähän jerkkua kyytipojaksi. Avot. Ja nyt ei unohdeta niitä, niin mä teen vielä jälkkäriksi sitten mustikkaletut. Aikamoinen tuuli käy tosissaan. Ja tässä olisi ollut ihan tässä rantakalliossa tosi makeita puita, mutta mä vähän sen laitoin tonne syvemmälle mettään ton oman riippumattoleiriin ja katsotaan laitoinko tarpeeksi syvälle. Siellä vähän tarppi pullottaa, et katsotaan joutuuko tässä vielä illan mittaan muuttopuuhiin. Ei ole mukava nukkua semmosessa matossa, että tarppi lerpattaa koko ajan. Se ei tarvii kuin kipinä. Joo. Tää on helppo tehdä. Kauankohan tää nyt piti olla? 8 minuuttia. Tänne vaan lisätään vesiä. Annetaan hautua. Mulla on aika monenlaisia retkiruokia mukana nyt. Noita mettänmakuja, mitä viime kesänä ensimmäistä kertaa käytin. Ja sitten mulla on jäänyt varastoon näitä Summit to Eatin juttuja, niin otin sit niitäkin mukaan. Ui. Se kiehuu siinä. Sulki viivaan D asti. Joo. Sillehän sinne sitten kävi, että kun se kahvio oli kiinni siellä, niin en saanut vesiä täytettyä. Niin nyt sitten kävin tosta vedenputsarilla hakemassa tuosta rannasta. Aallot heitti liki tonne vedenputsari täyttöpussiin ton veden täyteet. Ei tarvinnut kuin odottaa paikalla. Ihan jäätävä vedenkäynti täällä kyllä.
Mutta on maisema vertaansa vailla kyllä. Et kyllä se riippumatto tohon oli kyllä pakko laittaa. Huhhuh. Myöskin tossa pohdin kyllä, kun semmoista siksakkiä tulin ton loppumatkaan, että pääs niinku etenemään. Niin, kun tätä järven selkää tässä niinku riittää ihan vähän niinku liikaa. Ei tuolla Backraftilla oikein tonne mitään asiaa. Niin vähän kattelen tossa illan puitteissa vielä vähän reittisuunnitelmia, että mitäköhän sitä tekisi. Ihan semmonenkin ajatus tuli mieleen, että pitäisiköhän jäädä päiväksi Ollinsaareen. Leppostelemaan. Ei liikkus minnekään. Ja sitten sunnuntaina tosta niin suorinta tietä rantaa ja polkisin sit sinne sunnuntaipäivän kuluessa sinne Lohjaspaa. Eihän sekään pöllömpi suunnitelma ole. Joo. Ei pöllömpi suunnitelma. Nää vähän vetää niinku sanattomaksi tämmöiset päivät, niinku, että yksi päivä on niinku seikkailu. Elämän kokoinen. Eihän nää unohdu ikinä tämmöiset retket. Ja fiilis on vähän kuin olisi ulkomailla, mutta ollaan Lohjalla. Niin tosta Melonnasta vielä ehkä sen verran, että 25 kilsaa tuli tälle päivälle matkaa. Ja melonta-aika oli 8 tuntia 25 minuuttia. Eli se on niinku 3 kilometriä tunnissa. Hidasta matkantekoa. Siinä ehtii nähdä. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin jatketaan huomenna jossain kuvioissa. Se on hyvää illan jatkoa, hyvää yötä. Huomiseen.